Aloitetaan tää video, kun duunataan tätä chaseria taas. Ja tänään mä voisin laittaa nää ahtoputket kaikki kiinni. Mulla on siellä aika lailla laitettukin. Täältä kohtaa, mistä se menee täältä lokarivierestä läpi tonne pyöräkotelon puolelle, niin tuolta se on sitten napannut kiinni. Ja siihen yhteen putkeen oli tehnyt pienen reijän. Mä kävin nyt hommaamassa reunanauhaa ja vedän sitä tohon ympärille. Ei sitten hakkaa suoraan tohon reunukseen. Eli tossa on mun reunanauhaa, mitä mä kävin hommaamassa. Avataan tosta toi. Vedän sinne ympärille, niin sit on pehmeä. Niin hakkaa sitten metallit ihan alumiiniin vasten. Joo, nyt on toi reunanauha tuohon vedetty ja sitten kun tuossa joustaa, niin ei joutu putki sitten suoraan tuohon terävään metallireunaan, vaan siinä on tommonen pehmuste sitten, jos vähän ottaa kiinni. Sitten mä laitan tuon yhden putken tuohon vielä paikalleen. No niin, nyt mulla olisi putket tuossa kiinni. Kaikki silikoniletkut, kaikki kiristimet on uusittu ja tuolta noin ja tuolta menee ja vähän ahdastan tuolla, mutta siellä on kiinni ja seuraavaksi mä lyön sen käyntiin ja sitten vähän siirtelen. Tiettyä kohti, et se ei ota kiinni sitä ahtoputkiin ja nyt se olisi siellä paikallaan ja tän näköinen se nyt olisi sitten mustalla väliäähdyttimellä ja maskilla, et kyllä se mun mielestä näyttää aika hyvältä. Nyt on perjantai ja sieltä tulee maanantai Mai-mainoksen kaveri sitten tänne teippaamaan noi ikkunat ja saadaan sinne sitten tummennukset kiinni. Ja kun ne ikkunat on teipattu, siis ikkunat kun on tummennettu. Sen jälkeen mä vien sitten auton maalaamon puolelle, jos keli sallii. Pitää totta kai kysellä vähän maalaamon puolelle, että onko aikaa. Sitten saa sen poikan siihen ja takalasin lipa kiinni ja takakyljen fiksattu kondikseen. Ja kyllä tää tästä pikkuhiljaa. Säädin tosiaan renkaita vähän enemmän suoremmaksi ja ei se kovin pahasti nyt tuu ulos. Mä hommaan tonne taakse 15-milliset spacerit, niin saadaan ne sitten etuvanteiden kanssa sopimaan niin kuin hyvin, että se näyttää sitten hyvältä. Aikaisemmin vähän alustavasti sovittelin, niin se tulee kyllä tosi nätisti sitten, kun on 15 milliä. Että nythän se on aika vannehan on tossa suht reunalla, mutta kyllä se aika ujolta näyttää. Saa sitten sen pienen venyn siihen ulkopuolelle. Ja istuu kyllä hyvin. Näette sitten, kun mä saan ne spacerit tähän. Ei siinä nyt oikeastaan tähän hätä auton kanssa enempää. Tunnin päästä alkaa duuni, sitten pikkuhiljaa työhommia pariin. Jatketaan. Tuli Inka Mutsi kattomaan benkkuun meille ja me lähdetään Inka kanssa käymään tuolla Lahdessa päin Kutset Vinyssille viemässä noin SMX:stä ylijääneet teipit. Otetaan samalla chaserin niihin kromilistoihin teippiä, niin saa sitten teipattua ne kromit siitä pekeen. Ja käydään varmaan sitten tuolla Kärkkäsen puolella kans ihmettelemässä, onko siellä mitään. Ja eipä sen oikeastaan, lähdetään sinne päin. Saavuttiin just tänne Lahteen Kutset Vinyssin pihalle ja nää teipit. Mä tuon backin. Käydään heittää sisälle. No niin, teipit viety backiin ja sit samalla Chrome Delete teippiä tuli otettu mukaan. Eli tällä kyseisellä rullalla saa helposti vedettyä sitten kromit piiloon. Tähän ei siis tosiaan vedetä, vaan chaseriin vedetään se. Siinä vierähtikin useampi tunti tosiaan ja käytiin vielä Hyvinkäällä kaupoilla ja nyt ollaan vihdoin kotosilla. Nyt olisi taas uusi alkanut viikko ja viime viikolla tuli kuvattu aika vähän materiaalia. Tänään tulee Mai-mainokselta henkilö sitten noi chaserin ikkunat
kalvottamaan, eli tummentamaan, niin saa chaserin takaikkunat ja etusivut sitten vähän tummennusta. Nyt siinä ei ole tosiaan kalvoa, kun otettiin aikaisemmissa videoissa ne kokonaan pois. Eli tältä näyttää nyt. Ja kurkataan sitten, kun siellä on kalvot päällä, kun kaverit tekee, että minkälainen lopputulos sieltä sitten tuli. Viime setissä tuli tosiaan kans jonkun verran autoi. Tuli tää Majesta, tää on törkeä siisti. Sitten tuli tämmönen Celsiori, tääkin on kyllä pähälelu. Ja molemmat on 4,3 litrasia V8. Sitten tuli yksi itseltä GT-koneella, IRV Mark 2 Blitti. Nää on nyt niitä uusimpia. Totta kai täällä on varmasti aika moni, mitä mä en ole vielä videoilla tuonut esille. Tää on ihan täynnä autoja nyt ja pihakin on ihan täynnä. Niitä autoja tulee lisää ja meillä ei ole tilaa mihin laittaa niitä. Meillä on täällä tämmönen nurkkaus, missä kaikkea roinaa. Ne pitäisi hoitaa helvettiin tosta. Ja tehdään tähän nyt tilaa, että saadaan muutama auto siihen laitettua. Ja sisälle tehtiin pari kohtaa. Ja Jesse ja Jere vääntää kans. Noni, painakaa äijät hommiin. Hyvä. Juosta, juosten! Kai sitä pitää itsekin vähän jeesa. Jos joltakuta kiinnostaa eurolavat ja lavat, niin täältä saa kyllä tulla hakemaan nämä kaikki pois. Me ei tehdä näitä mitään. Löytyy täältä Petikotien jostain talokulmalta. Ja saa noutaa, tulkaa hakemaan ihmeessä pois. Metalliromu on kans, jos siellä joku metalliukko on, niin täältä löytyy iskareita ja tolppia ja mitä kaikkea, niin saa tulla noutaa. Jos on sisustusihminen, niin voi tehdä vaikka lamppuja. Niin, näistä voitte vääntää lamppuja. Hakekaa pois. Saatte hakea kaiken mitä täältä löytyy. Ei, Jesse, yksi semmoset. Äijä painaa. Mä voin kantaa näitä pikkulavoja tässä. Käykää ottaa jalonmoottorisport-kanava haltuun. Are you okay? Lähtisikö tää ihan tästä näin? Lähtihän se siitä. What? Joo, sieltä tulikin nyt autoja taas ja tilaa saatiin sen vertaa, että tästä vedettiin seinä tosiaan, repäsin sen pois siitä ja tohon saatiin yksi autopaikka ja kaikki keijautot, 4 kappaletta sitten täällä. Ja saatiin sitten tähän 4 paikkaa taas lisää tilaa. Ja eli 5 autopaikkaa saatiin tuolta takata, tähän saadaan 4 autoa. Ja mitäs kaikkea sieltä nyt tuli? Sieltä tuli Alphardi, Gita, Kube, BB:tä, Legacy, sit siellä on GS, RB3 ja täällä tämmönen vanhempi chaseri ja ylhäällä on sitten tommonen Legacy, oliks tää nyt Blitzen edition kans. Ja semmoset setit tällä kertaa. Siinä on esim. Toi törkeä hieno Mark Käksä, se kävi tuossa huollon puolella ja leimattiin tänään, se on myynnipuolelle heitetty. Siinä on chaseri, vapariautomaatti, se löytyy kans netin puolelta. Ei muuta kuin mä rupeen pitää taas liveä ja järkätään nämä autot kaikki tänne jonnekin. Tänne sisällä tehtiin kans tilaa, laitettiin noi kaikki tonne pakettiin ja saatiin tohon aika runsaasti paikkoon ja nyt vaan ruvetaan täyttelemään niitä. Siinä tuli eka kuorma ja seuraava kuorma tulee sitten tunnin päästä. Joo, siinä olisi nyt ikkunat tummennettu, ovet on siinä nyt raollaan, koska nuo ikkunat liikkuu, niin ne on siinä raollaan ja saa nyt kuivua tuossa ihan rauhassa. Ja siinä olisi nyt takaikkunat ja sivuikkunat tummennettu ja näyttää kyllä hyvältä. Iso kiitos vaan Mai-mainokselle, semmonen. Ei saatukaan toista kuormaa vielä tulemaan näihin aikoihin, niin tulee illalla. Tsekataan ne sitten joko ensi videolla tai tällä videolla. Katsotaan miten nämä menee. Mutta nyt olisi niinku tupa täynnä autoja. Tää on aivan täynnä ja meillä on piha melkein aivan täynnä. Ja sieltä tulee sitten 8 autoa illalla vielä. Niin tulkaa ihmeessä ostelemaan näitä pois. Nyt lähdetään sitten kotiin päin ja huomenna jatketaan ja painetaan näiden kimpus. Tsekataan mahdollisesti ensi videolla sitten ne autot, mitkä sieltä tuli nyt tänä illalla. Mä halusin laittaa tämän videon nippuun teille, että mä en kauhean paljon myöhästy tämän suhteen. Mä laitoin tuohon Instagramin puolelle pientä arvontaa, eli voit voittaa ikkunan tummennuksen.
käy tsekkaamassa, tägää pari kaveria, laita Mai-mainoksen kanava seurantaa, oot messissä siinä arvonnassa. Jos ei sulla ole autoa, sä voit antaa sen sitten lahjaksi jollekin. Se sisältää sitten takaikkunoiden tummennukset, eli takalasi ja takasivulasit, ei sisällä etulaseja. Käykää tsekkaa Instagramin puolella. Jos ette vielä seuraa kanavaa, niin iskäkää ihmeessä tilaukseen. Ja mä tuossa aikaisemmin Instagramin puolelle laitoin sitä kysymyshommaa, eli te kysyitte ja niitä kysymyksiä tuli ihan aivan sairaasti. Ja niitä sitten käydään tässä mahdollisesti vielä ennen joulua läpi. Tänä joulu on viikko, pyritään saamaan se jouluksi ulos. Musta tuntuu, että mulla oli ihan sikana asiaa sanottavana. Sitä piti sanoa, että meillä on JDM Outletilla vielä autojen suhteen korkokampanjaa rahoituksen puolelle. 299 korolla ja sitten 9 käsittelymaksulla ja 299 on sitten avausmaksu. Nyt olisi korkea aika hyödyntää. Meillä on nyt 70 autoa tontilla ainakin, niin tulkaa ihmeessä tsekkaa valikoimaa, jos on ollut JDM auto mielessä, niin nyt on auto, mistä valita. Ei siinä, arvota Instagramin puolella ja minä kiitän, kun katsoit tämänkin videon ja erityisen paljon kiitosta, että olet jaksanut pysyä messissä. Me nähdään taas ensi videolla ja se on tältä erää. Morjes!